Aika kun tuomarit hallitsivat. There was a great famine in the land. Tuli suuri nälänhätä maahan. Now there was a man of Bethlehem, Judah, went to sojourn in the country of Moab. Silloin muuan Juudan Bethlehemin mies lähti sieltä ja asettui vaimonsa kanssa Moabin maahan. He and his wife and his two sons. Vaimonsa ja kahden poikansa kanssa. The name of the man was Elimelech. Miehen nimi oli Elimelech. The name of his wife was Naomi. Hänen vaimonsa nimi oli Naomi. The name of his sons Mahlon and Chilion. Ja hänen kahden poikansa nimet Mahlon ja Kiljon. They were Ephrathites of Bethlehem, Judah. He olivat efratilaisia Juudan Bethlehemistä. They came to the country of Moab and continued there. Niin he tulivat Moabin maahan ja oleskelivat siellä. That'll be more than enough for us to look at. Siinä on enemmän kuin tarpeeksi katsomista tänä iltana. Let's get into it together, friends. Käykäämme nyt tähän käsiksi yhdessä. You've got two ears, thank God. Sinulla on kaksi korvaa, kiitos Jumalalle. Give me your worst one. Anna minulle se heikompi korvasi. And with your best ear, get it wide open to the Holy Spirit. Ja sillä paremmalla korvallasi kuuntelet hyvin tarkkaan Pyhän Hengen puhetta. Let's ask him to teach us. Pyydetään, että hän opettaa meitä. Oh Lord, thank you for gathering us together. Kiitos Herra, että olet koonnut meidät yhteen. You knew exactly who should be here. Sinä tiesit tarkalleen, ketä tänne tulisi. You knew exactly who should not be here. Tarkalleen, kenenkään ei pitäisi tulla. Bind us together into an unbreakable fellowship. Sido meidät murtumattomaan keskinäiseen yhteyteen. Now Lord, please open the word for us. Ja Herra, avaa sana meille. Help us as we open our hearts. Auta meitä, kun avaamme sydämemme. Really, we're not bothered much about the speaker. Todella emme mene puhujasta välitä. But just use him, will you please? Käytä häntä vain, me pyydämme. So that you can get into our hearts. Jotta sinä voit päästä sydämiimme. So that the word may take real meaning. Jotta sanalle tulee todellinen merkitys. For each of us. Jokaiselle meistä. Say something to us. Sano meille jotain. That you never said to anybody in history. Mitä et ole koskaan kenellekään vielä historiassa sanonut. And bless us for Jesus. Siunaa meitä Jeesuksen tähden. We ask you to remember Veli Hyvönen tonight. Pyydämme, että muistat myöskin Veli Hyvöstä tänä iltana. And just use him, Lord, where he is. Ja käytä häntä siellä, missä hän on. Bless him. Siunaa häntä. Bring him back in safety. Ja tuo turvallisesti takaisin kotiin. Use him with that group. Käytä häntä sen ryhmän mukana. Thank you for listening to us, Lord. Kiitos, että kuulet meitä, Herra. Amen. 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 Now back to that first verse. Nyt takaisin tähän ensimmäiseen jakeeseen. The judges ruled. Tuomarit hallitsivat. We can't go past that. Emme voi mennä tämän ohi. We have to stop there for quite a while. Tähän täytyy pysähtyä oikein vähäksi aikaa. It was never in the plan of God. Se ei ollut koskaan Jumalan suunnitelma. That judges should be ruling Israel. Että tuomarit hallitsisivat Israelia. Now this is the day before the kings came. Ja tämä on se aika ennen kuninkaiden valtaa. You remember King Saul was the first. Ja muistatte, että kuningas Saul oli ensimmäinen. And then came King David afterwards. Sitten tuli kuningas David myöhemmin. Oh yes, the story of this is going to produce King David. Kyllä, tämä kertomus myöhemmin tuo juuri esille kuningas Davidin. And God had said to Moses. Jumala oli sanonut Moosekselle. When you have a king. Kun teillä on kuningas. He will do this, this, this. Hänen on tehtävä näin ja näin. God knew what was coming, of course. Ja Jumala tiesi myöskin, mitä oli tulossa. But let me make it very clear. Mutta salli minun tehdä tämä hyvin selväksi. It was never the plan of God to put a king in Israel. Koskaan ei ollut Jumalan varsinainen suunnitelma asettaa Israelille kuningas. Why not? Miksi ei? Because he was to be the king himself. Koska hän itse oli tarkoitettu Israelin kuninkaaksi. Now there's something we've done. On jotain, mitä me olemme tehneet in our churches for centuries, seurakunnissa jo vuosisatoja. Which is a very sad mistake. Ja se on murheellinen erehdys. I don't say this critically, friends. En sano tätä arvostelevasti. Many are discovering it now. Monet ovat sen havaitsemassa nyt. So I can speak without being critical. Niin, että minä voin puhua tästä olematta arvostelevaa. One of the problems has been this. Eräs ongelmista on tämä. We've turned the church into a democratic republic. Me olemme muuttaneet seurakunnan aivan kuin demokraattiseksi tasavallaksi. Now isn't that true? Eikö tämä ole totta. We don't have a king. Ei meillä ole kuningasta. Well, we speak about him, but me puhumme kyllä hänestä, he's not allowed to really control the church. Ei hänen todella sallita hallita seurakuntaa. What really happens is this. Mitä todella tapahtuu on tämä. We elect a pastor. Me valitsemme pastorin. We elect elders or deacons. Me valitsemme vanhimmat ja diakonit. They represent the people. He edustavat kansaa. They meet together. He kokoontuvat yhdessä. For sure, they say a few prayers, yes. Ja aivan varmaan he sanovat joitakin rukouksia. But they put their minds on every problem. Mutta he käyttävät omaa järkeään joka ongelmaan. They make the decisions. He tekevät päätökset. And it's usually on a majority vote. Ja yleensä enemmistön äänillä. It's a democratic republic. Se on demokraattinen tasavalta. And the church was never meant to be that. Ja seurakunta ei koskaan aiottu sellaiseksi. Ei kiitos.
You say, what should it be? Sanot, millainen sen pitäisi olla? Do you want it to be a dictatorship? Diktaattorivaltako? Oh, no, thank you. Ei, kiitos. We've had enough of those. Meillä on niitäkin ollut tarpeeksi. The thing ought to be obvious. Tämä pitäisi olla meille ilmeinen. Because the scripture speaks about it. Koska Raamattu puhuu siitä. We've been brought into a kingdom. Meidät on tuotu kuningaskuntaan. Thy kingdom come, right in our prayer. Sinun kuningaskuntasi, valtakuntasi tulkoon, rukouksessa sanotaan. We've got a king and he's alive. Meillä on kuningas ja hän elää. And if the church is going to run as a kingdom. Ja jotta seurakuntaa hoidetaan kuin kuningaskuntaa. As it should run as a kingdom. Niin kuin sitä pitäisikin hoitaa. Then we have to know the mind of the king. Silloin meidän täytyy tietää mikä on kuninkaan mieli. You see, England has a kingdom. Katsokaa, Englannilla on kuningaskunta. But really, England is not a kingdom anymore. Mutta todellisuudessa Englanti ei ole enää kuningaskunta. Because all the queen does is stamp the documents after the government. Sillä kaikki mitä kuningatar tekee, niin hän vain leimaa ne asiakirjat, jotka hallitus tekee. Well, what do you call that? Miksi sitä nimitetään? It's a sort of a kingly republic. Se on eräänlainen kuninkaallinen tasavalta. And it seems like the English are too stupid to see this. Ja näyttää siltä kuin englantilaiset olisivat liian tyhmiä tämän huomaamaan. We got the queen, but she got no power. Meillä on kuningatar, mutta ilman valtaa. Well, that's what we've done in the church. Ja näin olemme tehneet seurakunnassakin. We've got a king, but he's too far away. Meillä on kuningas, mutta hän on kuin liian kaukana. Yet he calls himself the head of the church. Kuitenkin hän nimittää itsensä seurakunnan pääksi. Well, we've got this idea, haven't we? Meillä on tällainen ajatus, eikö niin? That the king, he's up there somewhere. Että kuningas on siellä ylhäällä jossakin. And the body, we're down here. Ja ruumis, me olemme täällä alhaalla. He's the head of the body. Psst. Hän on ruumiin pää. Who knows where? Ties missä. But he, we are the body and we know where. Ja me olemme ruumis ja tiedämme missä me olemme. And we speak to the head, but he doesn't seem to say anything. Me puhumme päälle, mutta ei hän näytä sanovan mitään. And he has very little to say. Ja hänellä on vähän sanottavaa. So we get on with it. We are the body. Me käymme työhön, me olemme ruumissa. Yes. Have you ever seen a head without a body? Oletko koskaan nähnyt ruumista ilman päätä? If you did. Jos näit. It didn't have much life in it, did it? Ei siinä tainnut paljon elämää olla. And this is what we've been suffering for centuries. Ja tästähän me olemme kärsineet vuosisatoja. But the marvelous thing about our time. Mutta loistava asia meidän ajassamme. There's an awakening all over the world. On ympäri maailman ulottuva herääminen. Church leaders who are not tied to Geneva are seeing it. Seurakuntien johtajat, jotka eivät ole sidottuja Geneveen, ovat sen näkemässä. Geneva wants to keep the republic. Geneve haluaa säilyttää tasavallan. The church must be under men. Ja seurakunta halutaan pitää ihmisten vallassa. The unity is man-made. Ja tämä yhteys on ihmisten tekemää. But there's another part to this church, thank God. Mutta on toinenkin osa tälle seurakunnalle, kiitos Jumalalle. It wants the head back again. Joka haluaa pään takaisin kohdalleen. It wants the king back again. Joka haluaa kuninkaan takaisin. It's almost like the days of King David all over again. Se on melkein kuin jälleen kuningas Daavidin päivissä. Absalom has had a great day. Absalomilla oli ollut suuremoinen päivä. But now Absalom is falling out of the way. Mutta nyt hän on väistymässä tieltä. Kiitos Herralle. But you remember what David said? Mutta muistat mitä David sanoi? He sent back a message. Hän lähetti sanoman. He said to the men of Judah. Hän sanoi Juudan miehille. Why are you the last to bring the king back? Miksi te olette viimeiset tuomaan kuningasta takaisin? This is a strange thing. It's happening all over again. Tämä on outo asia. Juuri näin on tapahtumassa uudelleen. The Lord hasn't been king of the church since the 4th century. Herra ei ole ollut seurakunnan kuninkaana sitten 4. vuosisadan. And many people are longing to see his authority again. Ja monet kaipaavat nähdä jälleen hänen arvovaltansa. Politicians are even saying to the church. Jopa poliitikot sanovat seurakunnalle. Doesn't God have anything to say, brothers? Eikö veljet Jumalalla ole mitään sanottavaa? What's the king got to say? Mitäs kuninkaalla on sanomista? And the last to bring him back to the church. Ja viimeinen tuomaan hänet takaisin seurakuntaan. Because we're tied to our democratic system. Excuse me, what was it? The last one to bring back the king. Kuninkaan. Yes. Who is church? Yes. Seurakunta on siis nyt viimeinen tuomassa takaisin kuningasta. Ymmärrätkö, ystävät? Kiitos. Why are you the last? Miksi olette viimeiset? They were the closest to the king. Nehän olivat lähimpänä kuningasta. They were the king's own family. Kuninkaan oma perhe. And you know what Judah means? Ja tiedätkö mitä Juuda tarkoittaa? It means praise. Se tarkoittaa ylistystä. What's happening in the church all over the world? Mitä tapahtuu seurakunnissa ympäri maailman? This is a time of praise all over the earth. Yli maailman on tämä ylistyksen aika tullut. We call it a charismatic renewal. Sitä nimitetään karismaattiseksi uudistukseksi. People are praising God like they never did before. Ihmiset ylistävät Jumalaa niin kuin ei koskaan ennen. Why are they the last to bring the king back? Miksi he ovat viimeisiä tuomaan kuninkaan takaisin? You say, brother. Sanot, veli. Do you mean we're not bringing the king back? Tarkoitatko, että me emme ole tuomassa kuningasta takaisin? Kyllä.
That's just what I mean. Juuri sitä tarkoitan. And you say, how do you know? Sanot, mistä sinä sen tiedät? Because if we were bringing the king back, jos me olisimme tuomassa kuninkaan takaisin, we'd wait upon him for all his will. Niin me odottaisimme, viipyisimme hänen edessään, hänen tahtonsa etsimisessä. We'd step up our intercessions immediately. Me lisäisimme esirukoustamme välittömästi. And we'd wait upon the Lord. Ja viipyisimme Herran edessä. Until we knew the mind of the Lord. Kunnes tietäisimme Herran mielen. And listen, friends. Ja kuule, ystävä. You can't exercise divine faith. Et voi käyttää, harjoittaa Jumalan uskoa. Without knowing the divine mind. Tietämättä, mikä on Jumalan mieli. This is the marvelous thing about knowing the mind of God. Ja tämä on se loistava asia Jumalan mielen tietämisessä. Soon as you've got it. Niin pian kuin sinulla se on. The faith is in it. Niin usko on siinä mukana. Well, isn't it obvious? Eikö tämä ole ilmeistä? Isn't it obvious? Eikö tämä ole ilmeistä? Those of you who work for an employer. Ne, jotka teette työtä työnantajalle. He calls you to his office. Hän kutsuu toimistoonsa sinut. Says, now listen. Sanoo, kuulehan. I want to tell you something I want to do. Haluan sanoa jotain, mitä haluan tehdä. I want you to go there and do that. Haluan, että sinä menet sinne ja teet sen. I haven't told anybody else. En ole kertonut tätä kenellekään muille. But I'm the head of the business. Mutta minä olen liikkeen johtaja. And that's what I want you to do. Ja tämän minä haluan sinun tekemään. And never mind what others say. Älä välitä siitä, mitä toiset sanovat. You go and do that. Mene sinä ja teet tämän. What would you do, friends? Mitä tekisit? You would go and do it with conviction. Sinä menisit ja tekisit sen todella vakuuttavasti. If anybody said, hey, what are you doing? Jos joku sanoo, että mitä sinä oikein yrität? You say, I'm doing what I'm told. Sanot, minä teen vain sen, mitä käsketään. Sitähän juuri usko on. Doing what the king says. Sen tekemistä, mitä kuningas käskee. That's exactly the way Jesus lived when he was here. Näinhän tarkalleen Jeesus eli, kun hän oli täällä. Though he was the king. Vaikka hän oli kuningas. For those few years, he made himself one of the subjects. Noiden muutamien vuosien aikana hän oli alamainen. And he was subject to the will of his father. Hän oli alamainen isän tahdolle. And he never did anything without the father showing him. Eikä tehnyt koskaan mitään muuta kuin sen, minkä isä osoitti. He went down to Bethesda, that lovely pool. Hän meni sinne Bethesdan lammikolle, kauniille lammikolle. Healed one man. Paransi vain yhden miehen. Walked away and left hundreds sick. Käveli pois ja jätti sadat sinne sairaaksi. How can you do that, Lord? Herra, kuinka sinä näin voit tehdä? Well, because my father told me to go and heal one. Koska isä käski mennä ja parantaa yhden miehen. He never told me to do anything for them. Hän ei käskynyt tehdä mitään niille toisille. So I did as I was told. Minä tein vain niin kuin käskettiin. That's why he never knew of failure. Sen tähden hän ei myöskään koskaan epäonnistunut. Now, kings are usually stronger than rulers. Kuninkaat ovat tavallisesti voimakkaampia kuin hallitsijat. But here you got these judges here. Mutta tässä ovat nämä tuomarit. And they are ruling the land. Ja he hallitsevat maata. Stop and think a minute. Pysähdypä ajattelemaan hetki. What had just gone before? Mitä oli juuri mennyt edeltä? The mighty ministry of Joshua. Valtava Joosuan toiminta-aika. Preceded by a mightier ministry of Moses. Jota edelsi vieläkin voimakkaampi virka, minkä Mooses oli täyttänyt. Was Moses ever king? Oliko Mooses koskaan kuningas? Never. Ei. Moses was leader of Israel. Mooses oli Israelin johtaja. And it didn't matter what needed to be done. Eikä ollut väliä siitä, mitä piti tehdä. Didn't matter what the problem. Mikä tahansa oli ongelma. Whether it was new laws. Oliko kysymys uusista laeista. Or if there was an uprising. Tai oliko kysymys joku nousu, kansannousu. Or if the people turned to idolatry. Tai jos ihmiset kääntyvät epäjumaliin. Or whatever it was. Mistä liekin kysymys. Moses went to the Lord and said, Lord, what do we do? Mooses meni Herran eteen ja sanoi, Herra, mitä tehdään. And God showed him what to do. Ja Jumala osoitti. So he came back. And built. Niin hän palasi ja teki niin. He didn't worry about anybody. Ei hän murehtinut ja välittänyt mistään muista. They couldn't knock him over. Ei häntä voitu kaataa. Why not? Miksi ei? Because he had divine faith. Koska hänellä oli jumalallinen usko. His faith came from the Lord. Hänen uskonsa oli peräisin Because Herralta. He knew the mind of the Lord. Hän tiesi, mikä oli Herran mieli. Now, are you beginning to hear something? Alatko kuulla jotakin? What I suggest each one of you does. Se, mitä ehdotan, että jokainen teistä tekee. That, if you're taking notes. Että jos otat muistiinpanoja. You make a line down here. Teet aivan kuin vedät viivan tähän sivuun. About two-thirds across the page. Noin 2/3 siitä sivulta eteenpäin. And on the big part you take all the notes you like. Siihen pääosaan merkitset kaikki muistiinpanosi. But on this other bit. Mutta sitten tänne reunaan, minkä olet erottanut. Keep that for what God's trying to say to you. Pidä tämä vapaana alueena, että merkkaat siihen sen, minkä Jumala sanoo juuri sinulle. Is he saying anything to you yet?
Onko hän mitään nyt jo näyttänyt sinulle? If you got ears to hear. Jos sulla on korvat kuulla. And some of you ought to be saying. Niin joidenkin teidän pitäisi jo sanoa. I've got to change my way of living. Minun täytyykin näköjään muuttaa elämän tyyliäni. Instead of all these homemade rules I've got. Sen sijaan, että mulla on kaikkia näitä kotitekoisia sääntöjä. Instead of all the church rules I've got. Ja kaikenlaisia seurakuntien sääntöjä. I've got to learn to live by the word of God. Minun täytyykin oppia elämään Jumalan sanan mukaan. That's what changed Dr. Graham. Tämähän muutti myöskin tohtori Grahamin elämän. If you can change, who knows? Jos sinäkin voit muuttua, niin kuka tietää, mitä voi tapahtua? Who is Dr. Billy Graham? Kuka se on tohtori Billy Graham? Pikku baptistilainen. Samoin. He was a little Baptist preacher. Hän oli vähän ennen baptistisaarnaaja. Oh yes, he seemed to have a gift of the gab. Hänellä näytti olevan kyllä tuollainen lahja pitää suutansa auki. Kyllä, he seemed to be able to get it across like a few others. Hän saattoi aika hyvin saada, näytti saavan hyvin sanomansa esiin. But he was such a bad preacher. Mutta oli sittenkin niin huono saarnamies. Now, I know this happened. Minä tiedän, että näin kävi. He phoned up a certain preacher in America. Hän soitti eräälle saarnaajalle Amerikassa. And he said, hello my brother. Hän sanoi, hei vaan veli. How are you getting on? Mitenkäs menee? Yes, very well, thank you. Hyvin kiitos. How's the church going? Mitenkäs seurakunta edistyy? Now they're going pretty well. Aika mukavasti. What are you preaching on Sunday? Mistä saarnaat sunnuntaina? So the man told Billy Graham what he was preaching. Mies kertoi, mitä hän aikoo saarnata. And Billy said, what are your headings? Sitten Billy Graham kysyi, että mitkä ovat sinun pääkohtasi. And he told him the headings. Ja kun hän kertoi, he wrote them down. Hän kirjoitti ne muistiin. He said, thank you, brother. Hän sanoi, kiitos veli. Don't preach on that on Sunday. Hän sanoi, älä saarnaa siitä sunnuntaina. Preacher said, why not? Miksi ei sanoi saarnamies? He said, your people won't want to hear you preaching it. Ei sinunkaan väkeesi halua kuulla sitä saarnaa. After they hear me preaching it tonight. Koska ne kuulevat minun saarnaavan sen tänä iltana. Kiitos, veli. Voi, voi, voi. What do you do with a preacher like that? Mitäs tällaiselle saarnamiehelle tehdään? And the world is saying... Ja maailma tänään on yes. Ihastuksissa. You don't know what's happening behind the scenes, do you? Mutta et tiedä, mitä on tapahtunut näyttämön takana. Do you know what changed that man? Tiedätkö, mikä muutti tämän miehen? Just this. Vai tämä? Suddenly he said to three friends of mine. Yhtäkkiä sanoi kolmelle ystävälleni. I've been making a great mistake, brethren. Olen tehnyt suuria virheitä. I've been preaching about the scriptures. Minä olen saarnannut, puhunut Raamatusta. Instead of preaching the scriptures. Sen sijaan, että olisin saarnannut Raamattua. That changed everything. Ja se muutti kaiken. Now, there were other things too that changed him, of course. Oli tietysti muitakin asioita, jotka muuttivat häntä. But, are you hearing, friends? Oletko sinä kuulemassa nyt? Listen, when Moses was getting near the end of his ministry. Kuule, kun Mooses oli lähestymässä virkakautensa loppua. He laid his hands on Joshua. Hän pani kätensä Joosuan päälle. Not like an archbishop. Ei niin kuin arkkipiispa. But as a man of God. Vaan niin kuin Jumalan mies. Some archbishops can be men of God, of course. Tietysti jotkut arkkipiispat voivat olla Jumalan miehiä. But Moses was not an archbishop. Mutta Mooses ei ollut arkkipiispa. But he laid his hands on Joshua. Mutta hän laski kätensä Joosuan päälle. God took the spirit on Moses. Ja Jumala otti sitä henkeä, mikä oli Mooseksen yllä. The same spirit upon Joshua. Ja asetti samaa henkeä Joosuan päälle. And Joshua went on with the ministry. Ja Joosua jatkoi virkaa. And while Moses and Joshua were leading Israel, ja niin kauan kuin Mooses ja Joosua johtivat Israelia, the Israel could not be beaten. Niin Israel ei voinut joutua häviölle. Why not? Miksi ei? Because they were under the will of God. Koska olivat Jumalan tahdon alla. Don't you understand? Etkö ymmärrä? Salvation is living the will of God. Pelastus on Jumalan tahdon elämistä. Kyllä. I ask people, are you saved? Minä kysyn ihmisiltä, oletko pelastettu? They say, yes. Sanovat, kyllä. I said, how do you know you're saved? Sanoin, mistä tiedät olevasi pelastettu? They tell me how they were born again. Niin he kertovat, miten he uudesti syntyivät. That's not an evidence of salvation. Eihän se mikään pelastuksen todiste ole. Salvation isn't a new birth. Eihän pelastus ole uudesti syntyminen. I'm fixing, new birth is not salvation. Uusi syntymä ei ole pelastus. New birth is the only way into salvation. Uusi syntymä on ainoa tie sisälle pelastukseen. But what is the salvation? Mutta mitä pelastus on? You see, if I said to you, are you a human being? Katso, jos minä sanoisin sinulle, oletko ihmisolento? What's your evidence of being a human being? Mikä on todiste siitä, että olet ihminen? Well, apart from what you look like. Nyt erikseen siitä, miltä näytät. You are living a life. Sinä elät elämää. And if I said, are you alive? Sanoisin, jos kysyisin sinulta, oletko elävä? What would you use as proof? Mitä käyttäisit todisteena? Oh, kyllä, veli. 30, 40, 50, 60 years ago, I had a birthday. 30, 40, 50, 60 vuotta sitten minulla oli syntymäpäivä. Hyvä on. But some had a birthday and died within a week. Mutta joillakin oli myöskin syntymäpäivä ja kuolivat jo viikon päästä.
So what evidence is that you're alive? Mikäs todiste se on siitä, että sinä elät? Because you had a birth. Se, että sinä vain synnyit. You know that's not enough. Tiedät, ettei se riitä. And just to say I had a new birth, that's ja sanoa, että minulla on uusi syntymä, ei sekään riitä. It's the evidence of new life God looks for. Jumala etsii uuden elämän todistetta. What does scripture say about that new life? Mitä Raamattu sanoo tästä uudesta elämästä? Well, one of the things it says is this. Yksi asia, minkä se sanoo, on tämä. Not everyone who says Lord, Lord. Ei jokainen, joka sanoo Herra, Herra. That's what happens when you get born again. Näinhän tapahtuu, kun uudesti synnytään. Not everyone who says Lord, Lord. Mutta ei jokainen, joka sanoo Herra, Herra. But he that doeth the will of my Father which is in heaven. Vaan hän, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. You see the evidence of salvation. What is it? Katso, mikä on pelastuksen todiste. Amongst other things. Muiden muassa. It is living the will of God. Se on Jumalan tahdon elämistä. Guidance is another matter, friend. Johdatus on toinen asia. But living the will of God is the mainstream. Mutta Jumalan tahdon mukaisesti eläminen, se on valtaväylä. Israel needed plenty of guidance all the way down the wilderness. Israel tarvitsi paljon opastusta, johdatusta kautta erämaan. But it was Moses and Joshua kept them in the will of God. Mutta Mooses ja Joosua pitivät heidät Jumalan tahdossa. Now Moses was careful. Ja Mooses oli huolellinen. That Joshua followed him. Ja piti huolen siitä, että Joosua seurasi häntä. Joshua was not as careful. Mutta Joosua ei ollutkaan yhtä huolellinen. So when Joshua died, kun siis Joosua kuoli, that was the end of the line. Siihen loppui se linja. It's a bit sad that, isn't it? Se on oikeastaan aika murheellista, vai mitä? I've said what I'm going to say now in this hall several times. Minä olen sanonut sen nyt, mitä aion sanoa tässä salissa vielä monta kertaa. I bring it to you right at the beginning. Mutta tuon tämän teille heti alkuun. God has revealed to each of you several things. Jumala on ilmoittanut itse kullekin teistä monia asioita. Mm? Began with your new birth, didn't it? Se alkoi uudesti syntymästä, eikö niin? And then the salvation opened out. Ja sitten pelastus alkoi avautua. You began to grow. Ja sinä aloit kasvaa, niin kuin toivon. God began to reveal to you many things. Jumala alkoi ilmaista sinulle monia asioita. What have you done with it? Mitä olet tehnyt niiden kanssa? Are you going to die with it? Aiotko kuolla niiden kanssa? Or are you investing it in others? Vai investoitko näitä löytämiäsi asioita toisiin? Because if you die with it, sillä jos sinä kuolet nämä mukanasi, that means there's a dead end in the church of God. Se merkii, että Jumalan seurakunnassa tulee tuollainen umpikuja, kuollut päätepiste. I'm the vine, you are the branches. Minä olen viinipuu, te olette oksat. But there's a branch dies. Mutta kun oksa kuolee, and all the branches it could have had, ja kaikki ne oksat, mitä siitä olisi voinut lähteä, they die too. Nekin kuolevat. All the fruit it could have borne, kaikki se hedelmä, mitä se olisi voinut kantaa, it died too. Sekin kuolee. Where do you think the Lord said this in John 15? Miksi luet Herran sanoneen tämän Johanneksen 15? We're not far away from verse 1, friend. Emme ole kaukana tästä jakeesta 1. It all has to do with verse 1. Tämä kaikki liittyy tähän ensimmäiseen jakeeseen. You'll see it as we go on. Näet sen, kun jatkamme. Don't think I've lost my way. Älä ajattele, että minä olen nyt kadottanut tieni tässä. If you don't know where I'm going, jos näet tiedä, minne minä olen menossa, at least I know. Ainakin minä tiedän. So you can relax. Sä voit sinä aivan hyvin rentoutua. We'll get there, all right. Me pääsemme sinne kyllä. What did Jesus say in John 15? Mitä Jeesus sanoi Johanneksen 15? Unless you abide in me. Hän sanoi, ellette te pysy minussa. I abide in you. Ja minä pysyn teissä. You can't do anything. Te ette voi tehdä mitään. In fact, you'll wither and die. Tosiasiassa te kuihdutte ja kuolette. And you know what's gonna happen, he said. Ja tiedättekö, mitä tapahtuu, hän sanoi. Men will gather you, dead ihmiset branches. Kokoavat teidät kuolleet oksat. And there'll be a nice fire. Ja sitten tulee mukava tuli. Well, I don't aim to finish my existence that way. Minä en aio päättää olemassaoloani sillä tavalla. Am I a branch? Olenko minä oksa? Well, yes, like you are a brother. Kyllä, niin kuin sinäkin. But dear friends, I have every intention. Mutta ystävät, minulla on kaikki aikeet. Not only of bringing much fruit. Ei vain tulla hedelmää kantavaksi. But given bringing many other branches too. Vaan kantaa lisää oksia myöskin. So that the tree can expand. Niin, että tämä puu voi laajeta. Let me ask you this question. Salli minun tehdä tämä kysymys. When you are dead. When you die. Kun sinä olet kuollut. How much will the kingdom of God have grown? Kuinka paljon on siihen mennessä osaltasi Jumalan valtakunta kasvanut? Would you think about that overnight? Haluatko ajatella sitä noin yön yli? When your life is ended, kun sinun elämäsi on päättynyt, what does it mean to the kingdom of God? Mitä se on merkinnyt Jumalan valtakunnalle? Did it grow and expand? Kasvoiko se, laajeniko se? And will it go on doing that? Ja jatkaako se sitä? Because of your life? Sinun elämäsi tähden. Or will it just wither and die? Vai kuihtuuko se vain ja kuolee? One of the greatest branches ever in the church. Eräs suurimpia oksia, mitä koskaan seurakunnassa on ollut. Was Paul the Apostle.
oli apostoli Paavali. God sent him to start the work in Europe. Jumala lähetti hänet aloittamaan työn Euroopassa. What a foundation he laid. Minkä perustuksen hän laskikaan. And all the work in Europe. Ja kaikki Euroopan työ. And much in the rest of the world. Ja paljon muuallekin maailmaan. It all still coming from branch Pauli. Se edelleenkin on aivan kuin haaroittumassa tuosta Paavalin oksasta. Hallelujah. Mm-hmm. Eikö niin? Amen. Well, take it to your heart, friend. Ota tämä sydämellesi. These are meaningful things. Nämä ovat merkityksellisiä asioita. One of the sad things to me. Eräs murheellinen asia minulle. Is the way so many times. On miten se miten monta kertaa. We preachers keep Christians in the kindergarten. Me saarnaajat pidämme kuulijakunnan aivan kuin lasten tarhassa. I don't aim to treat you like children. Ja minä en aio käsitellä teitä niin kuin lapsia. I mean to treat you like adults. Minä aion käsitellä teitä niin kuin aikaihmisiä. And if you're not, may you grow fast. Ja jos et ole, niin toivon, että kasvat hyvin äkkiä. Now what is a judge then? Mikä on siis tuomari? Moses and Joshua are gone. Mooses ja Joosua ovat pois. Great days. Suuria päiviä. But you can't live in the past. Mutta menneisyydessä ei voi elää. Yes. Martin Luther was a great man. Martti Luther oli suuri mies. Martin Luther is gone. Mutta Martti Luther on mennyt. And there's a big structure called the Lutheran Church. Ja sitten on suuri järjestelmä nimeltä luterilainen kirkko. What about it? Mitäs siitä? Does it have the vision and the power that man knew? Onko sillä se voima ja näky, minkä Luther tunsi? John Wesley. John Wesley. My word, what a ministry. Mikä virka. And yet this one church more than others. Ja kuitenkin tämä yksi kirkko enemmän kuin muut. Is nearer Marxism than anything. On lähempänä marxilaisuutta kuin kukaan. You know part of the trouble in Rhodesia tonight. Tiedätkö, että eräs osa Rhodesian ongelmaa tänä iltana. Six of the rebel leaders. Kuusi kapinallisten johtajista. Responsible for so many deaths. Jotka ovat vastuussa niin monen kuolemasta. Used to be Methodist pastors. Olivat aikanaan metodistipastoreita. Kyllä. I had to ask the Methodists when I was there last year. Ja joudun kysymään metodisteilta, kun olin siellä viime vuonna. What are you doing? Mitä te oikein teette? What kind of preachers are you producing? Millaisia saarnaajia te tuotatte? You produce the kind of preacher that will cut your throat when they get the chance. Tuotatteko te sellaisia saarnaajia, jotka leikkaavat kurkkunne poikki, kun saavat siihen tilaisuuden? Mm, it's very possible to do this type of thing. On mahdollista tehdä tällaista. Well, these men were gone. Nämä miehet olivat sitten menneet. What are judges who rule? Mitä ovat tuomarit, jotka hallitsevat? Well, judges are men who should know the difference between right and wrong. Tuomarit ovat ihmisiä, joiden pitäisi tietää oikean ja väärän välinen ero. So that they can rule on the basis of law. Niin, että he voivat hallita lain perusteella. You say, what's the difference? Sanoit, mikäs ero siinä on? Didn't Moses bring all those laws? Eikö Mooses tuonut esiin kaikki nuo lait? Ah, yes, friends. Kyllä. But there's a difference between the letter and the spirit. Mutta on ero kirjaimen ja hengen välillä. The letter kills. Kirjain kuolettaa. But the spirit alone brings life. Mutta vain henki tuo elämän. And when Moses gave these laws, ja kun Mooses antoi nämä lait, they were not laws of death. Eivät ne olleet kuoleman lakeja. They were not laws of bondage. Eivätkö ne olleet orjuuden lakeja. They were laws of life. Vaan elämän lakeja. They were laws of liberty. Ne olivat vapauden lakeja. When Israel walked in them, they prospered in them. Kun Israel niissä vaelsi, se menestyi. What's wrong with the Ten Commandments anyway? Mitä joka tapauksessa vikana kymmenessä käskyssä? Thou shalt not steal. Älä varasta. Just think if that was obeyed in them. Ajattelepa, jos sitä toteltaisiin Suomessa. Voi, voi. If nobody stole anything in Finland. Jos kukaan ei koskaan varastaisi mitään Suomessa. You'd get rid of the police. Niin puolet poliisivoimista voitaisiin heittää pois. Thou shalt not commit adultery. Älä tee huorin. You could close half the hospitals. Puolet sairaaloista voitaisiin sulkea. Eikö niin? Thou shalt not lie. Älä valehtele. You could get rid of most of the lawyers. Useimmista lakimiehistä päästäisiin eroon. What a blessing. Mikä siunaus. Anteeksi. I had to study law. Minäkin jouduin lukemaan lakia. And the biggest thing about studying law. Ja suurin asia lain lukemisessa. How to catch the crook. On se, että saa sen kieroilijan kiinni. But the thing becomes so complicated. Mutta siitä on tullut niin monimutkaista. Jesus said to the lawyers 2000 years ago. Jeesus sanoi näille lakimiehille jo 2000 vuotta sitten. It's worse now. Ja tilanne on vielä pahempi. Kyllä. He said to the lawyer. Hän sanoi silloin niille. You don't go in yourselves. Te ette mene itse sisään. And you stop those who want to go in. Ja estätte niitä, jotka tahtovat mennä sisälle. That's part of the problem with judges. Se on juuri osa tuomareiden ongelmaa. You know what happens in Britain now? Tiedätkö, mitä tapahtuu Englannissa nykyisin? We have 630 people in the House of Commons. Meillä on siis siellä Parliament. Parlamentissa 630 jäsentä. 630.
630. These are the men who make the law. Nämä ovat niitä, jotka tekevät lakeja. The judges are the ones who carry it out. Ja tuomarit sitten panevat ne käytäntöön. But some of our lawmakers. Mutta jotkut meidän lain tekijöistämme. In the last few years. Viimeisinä vuosina. Have been discovered to have lives of adultery. Heidän elämästään on havaittu haureutta. One was a tremendous homosexual case. Eräs oli aivan äärimmäinen homoseksuaalitapaus. Some of them crooked in business. Jotkut ovat liike-elämässä pahimpia kierroilijoita. I don't know what hasn't been found among them. Minä oikein tiedäkään, mitä kaikkia heidän joukostaan on löytynyt. Remember the Nixon case. Ja muistetaan vain Nixonin tapaus. Do you know what they've said in England? Mitä Englannissa on sanottu? When these lives were manifest. Kun näiden ihmisten elämä paljastui. Then people said in the parliament. Ihmiset sanovat parlamentissa. And some of the leaders in the nation wrote in the papers. Ja jotkut kansakunnan johtajat kirjoittivat lehdissä. What these people do in their private lives. Se mitä nämä ihmiset tekevät yksityisessä elämässä. Has got nothing to do with what they do in the House of Commons. Sillä ei ole mukaan mitään tekemistä sen kanssa mitä tehdään siellä parlamentissa. Voi. What rubbish. Mitä roskaa. No wonder we're in the trouble we're in. Ei ole ihme, että olemme niissä ongelmissa, missä olemme. Men who are supposed to know the difference between right and wrong. Miehiä, joiden pitäisi tietää, mikä on ero oikean ja väärän välillä. And they are ruling the country with it. Hallitsevat tällä asialla maa. And the same happens in Finland, you know it. Ja tiedät, että aivan samaa tapahtuu Suomessa. But some of their lives deny the very things that rules of the land. Ja kuitenkin heidän oma elämänsä kieltää juuri nämä maan lait. No wonder God didn't want them. Ei ole ihme, että Jumala ei heitä tahtonut. You couldn't have a man like Moses. Ei voinut olla Mooseksen kaltaista miestä. Unless he was clean. Ellei hän ollut puhdas. Unless he walked with God. Ellei hän vaeltanut Jumalan kanssa. Unless the hypocrisy was out. Ellei teeskentely ollut ulos suljettu. The way we run our churches, friends. Se miten me hoidamme kirkkojamme. By election from the people. Ihmisten valinnan perusteella. You can put anybody you want in position. Kenet tahansa voidaan panna johtoasemaan. But if the king had control of it. Mutta jos kuninkaalla on siinä hallitusvaltansa. You can put anybody you like. Ei ne voidakaan panna johtamaan ketä tahansa. You can only put the ones he wants there. Sinne voidaan panna vain niitä, jotka hän haluaa. Now this is what makes up my own Christian life. Ja tämä muodostaa minun oman kristillisen elämäni. Isn't this what makes up yours? Eikö tämä muodosta sinun elämääsi? What authority can we ever have in the kingdom? Mitä arvovaltaa meillä koskaan voi olla Jumalan kuningaskunnassa? If we're hiding hypocrisy. Jos me kätkemme teeskentelyä. We know the difference between right and wrong. Tiedämme eron oikean ja väärän välillä. Yes, I'll tell you one of those. Minäpä kerron yhden niistä. Jesus went out in the country. Jeesus meni sinne maaseudulle. He sat down by a well. Istui kaivolle. And he said to his disciples, well, pojat. Sanoi opetuslapsille, että no pojat, menkääs hakemaan lounasta kylästä. While he's sitting there. Ja kun hän istuu siellä, it's hot country there. Siellä on kuuma maa. Here comes a woman. Tulee nainen. You know who she was. Tiedät, kuka hän oli. Talk about a life full of sin. Jos puhutaan elämästä, joka on täynnä syntiä. Give me some water to drink, would you? Voisitko antaa minulle hiukan juoda? Why do you speak to me? Miksi minulle puhut? See, she knew the rules. Katsokaa, nainen tunsi säännöt. Why do you speak to me? Miksi minulle puhut? She's acting like a judge immediately. Hän käyttäytyy tuomarin tavoin välittömästi. You are wrong to speak to me. Teette väärin, kun puhutte minulle. Don't you understand the rules? Etkö ymmärrä sääntöjä? Jews don't talk to Samaritans and the other. Juutalaiset eivät puhu samarialaisille ja päinvastoin. Why do you ask me for water? Miksi minulta juotavaa pyydät? What a way to talk. Mikä tapa keskustella? This adulterous woman. Tämä haureudessa elävä nainen. And she's gonna start telling God the rules. Alkaa tässä sanoa sääntöjä, määräyksiä Jumalalle. Voi, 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 the home. Jesus said. Jeesus sanoi. If you knew who was talking to you. Jos tietäisit, kuka se on, joka sinulle puhuu. You'd ask him. Sinä pyytäisit häneltä. And he'd have given you living water. Ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Well, the thing was on, wasn't it? Se asia oli päässyt todella liikkeelle. Hän alkoi väitellä. You Jews say we ought to worship in Jerusalem. Te juutalaiset sanotte, että Jerusalemissa pitäisi rukoilla. We say it should be on this mountain. Mutta me sanomme, että se pitää olla tällä vuorella. You say, we say. Te sanotte ja me sanomme. That's just like
like a judge. Aivan tuomarin tavoin. Law number 642 says. Laki numero 642 sanoo. But judge, why do you point your finger at them? Mutta tuomari, miksi osoitat sormellasi? When three fingers are pointing back at you. Kun kolme sormea näyttää sinun itseesi päin. With the other 640 laws. Ne muut 640 lakia. Yes. When the judges ruled, there was a famine. Mm-hmm. Kun tuomarit hallitsivat, tuli nälän hätä. Now that says all we need to know, friend. Se sanoo kaiken, mikä meidän tarvitsee tietää. Because a judge knows what's right and what's wrong. Ja tuomari tietää, mikä on oikein ja mikä on väärin. He has an outward form of something. Hänellä on ulkonainen muoto jostakin. But no power. Mutta ei voimaa. What would Moses have done in a situation like this? Mitä olisi Mooses tällaisessa tilanteessa tehnyt? Well, take a parallel, friend. Otetaan rinnakkaistapahtuma. The people come running to Moses and said, "We got no water." Kansa tuli juosten Mooseksen tykö ja sanoi, että ei ole vettä. Thank God he didn't call an elders meeting. Kiitos Jumalalle, että hän ei kutsunut kokoon vanhimpain kokousta. How far do you think they would have got with an answer? Miten pitkälle luulet, että olisivat päässeet vastauksen saamisessa? They wouldn't have got too far, would they? Eivät varmaan koinkaan pitkälle. All the discussions about how to get water. Kaikki keskustelut siitä, että miten saataisiin vettä. One elder would say. Yksi vanhimmista sanoisi. Well, I think we better invent a rainmaking machine. Parasta on keksiä sateentekokoneen. Who votes for a rainmaking machine? Kuka äänestää sateentekokoneen puolesta? Nobody, so that's rejected. Ei kukaan, no se hyljätään sitten. Somebody says, well, we better get some water tanks. Varmaan hankittiin jotakin vesitankkeja. Yes, somebody else says, don't be crazy. Joku toinen sanoo, että älä ole hullu. They won't be invented for 1,000 years. Entä vielä tuhanteen vuoteen keksitä sellaisia? So that's the end of that. Se oli sen loppu. When would they have got their water? Miten oli, milloin olisivat nahtaneet saada vettä? Here's the difference with a man of God, friend. Ja tässä on siis ero verrattuna Jumalan mieheen. You see, this is what has such a relevance to your problem. Ja tällä on niin suuri merkitys juuri sinun ongelmallesi. You can go to the lawyer if you like. Sä voit mennä lakimiehen tykö, jos tahdot. You can go to the doctor if you like. Voit mennä lääkärin puheelle, jos tahdot. All right, friends, not a sin. Se sopii kyllä, ei se syntiä ole. You can go all over the place if you like. No voit mennä mihin tahansa, jos tahdot. The people have learned the difference between the right and the wrong. Ihmisten tykö, jotka ovat oppineet eron oikean ja väärän välillä. But when are we going to learn? Mutta milloin me tulemme oppimaan? To go before God and wait till we get an answer. Että menemme Herran tykö ja odotamme, kunnes saamme vastauksen. Now my wife has been ill just recently. Vaimoni on juuri hiljakkoin ollut sairaana. And we have a simple little principle in our family. Ja meillä on yksinkertainen pieni periaate perheessämme. We go to the doctors. Me menemme kyllä lääkärin puheille. To find out what the trouble is. Saadaksemme selville, mikä se sairaus on. But we don't always take their answer. Mutta emme aina ota vastaan heidän vastaustaan. We used to have a very fine doctor. Meillä oli aikana oikein hyvä lääkäri. He wasn't a Christian. Hän ei ollut kristitty. When our children were small. Kun lapset oli pieniä. And we'd get him up. Me hankimme hänet sitten. And he knew we were Christians. Ja hän tiesi, että olimme kristittyjä. And he would say, well, your children have sons. Ja hän sanoi, että lapsillanne on sellainen ja sellainen. And here's the recept for the chemist. Ja tässä on resepti tuota apteekkia varten. If you want to use it. Jos tahdotte sitä käyttää. Yes. Now he never said that to others. Ja näin hän ei muille sanonut. Because he knew what we did. Sillä hän tiesi, mitä me teimme. We said, thank you for the information, doctor. Me sanoimme kiitoksia näistä tiedoista, tohtori. Now we'll go to the Lord. Nyt me menemme Herran puheille. And we'll see what the Lord says. Ja katsomme, mitä Herra tästä sanoo. We had reason to do it, friend. Meillä oli omat syymme tehdä näin. You know what happens to children. Tiedätkö, mitä lapsille tapahtuu? One of our little boys. Yksi pikku pojistamme silloin. He just qualified this week, I think, to become a doctor or something. He just finished his exams at Cambridge to be a doctor this hän week. Hän juuri päätti kokeensa Cambridgeissa tällä viikolla tullakseen lääkäriksi ja opiskelemaan. Kyllä. When he was a little boy. Kun hän oli pikkupoika. He got what little boys get. Hän sai mitä pikkupojille tulee. He got worms inside. Hän sai matoja. Matoja. Now that's very common, isn't it? No, hyvin tavallista, eikö niin? And we got the doctor. Ja sitten me otimme puheen yhteyden lääkäriin. He's got the worms, he says. Lääkäri sanoi, että pojalla on matoja. So he wrote out the prescription. Hän kirjoitti sitten lääkityksen. Said, here you are. Tässä se on. And we went to the chemist. Menimme sitten apteekkiin. And we got this. Saimme lääkkeen. And we started pouring it down the little. Aloimme kaataa sitä pikkupoikaan. So many times a day. Näin monta kertaa päivässä. Down it went. Sitä me pantiin alas. Down it went. Uudelleen. But it seemed to us. Mutta meistä näytti. All the worms were saying. Että kaikki madot sanoivat. Kiitos. Kiitos. They seem to enjoy it. Ne näyttivät nauttivat siitä. The worms went on wriggling. Koska madot vain tuntuvat pahenevan. And I came home from
being in preaching in Europe for 4 weeks. Minä palasin kotiin olkoni saarnamatkalla Euroopassa 4 viikkoa. My wife said to me. Vaimoni sanoi minulle. Peter's got the worms. Pietarilla on matoja. Petterillä on matoja. And I've been pouring the medicine down. Minä olen kaatanut lääkettä hänen kurkkuunsa. But it doesn't help at all. Mutta se ei auta. I said, well, we better talk to the Lord, hadn't we? Parasta puhua Herralle, sanoin. We had some prayers again. Ja me rukoilimme yhdessä. We called on the Lord. Huusimme avuksi Herran nimeä. Laid our hand upon the boy. Panimme käden pojan päälle. Because we had the witness from God to do it. Koska me olimme saaneet Herralta todistuksen, että näin pitää nyt tehdä. And we rebuked these worms to leave. Ja me nuhtelimme niitä matoja, että ne lähtevät. And in 24 hours the boy was clear. Ja 24 tunnin sisällä poika oli puhdas. Kiitos Herralle. And the doctor knew this. Ja lääkäri tiesi tämän. So he used to say, well, he's got so and so. Hänellä oli tapana sanoa, että hänellä on tämmöiset vaivat. And here's the medicine if you want. Ja tässä on lääkkeet, jos haluatte niitä käyttää. He knew mostly we didn't use it. Koska hän tiesi, että useimmiten emme käyttäneet. When we knew what it was. Kun tiesimme, mitä se oli. We went to the great physician. Menimme suuren lääkärin puheille. Well, my wife is just in that position herself. Vaimoni on itse juuri nyt siinä tilanteessa. And, while I've been here. Kun olen ollut täällä Suomessa. I phoned home one day. Olen soitellut kotiin tässä eräänä päivänä. She told me how sick she was. Hän kertoi, mitenkä sairas hän on. So she went off to the doctor. Hän meni sitten lääkärin puheille. And the doctor said she needs to see a specialist. Ja lääkäri sanoi, että tässä tarvitaan spesialistia. And I happened to let some friends of mine know in Denmark. Ja satuin saattamaan tämän tiedoksi muutamille ystävilleni Tanskassa. And these dear friends, you know what they did? Ja tiedättekö, mitä nämä rakkaat ystävät Tanskassa ovat tehneet? They didn't send a medical journal. Eivät he lähettäneet mitään lääketieteellistä julkaisua. And some of them are qualified nurses. Ja jotkut heistä ovat oikein erikoistuneita sairaanhoitajia. Immediately they started to fast and pray for 3 days. He välittömästi alkoivat 3 päivän rukouksen ja paaston. That God will bring his answer to the situation. Että Jumala toisi vastauksensa. Ylistys Herralle. I am grateful to those Danes. Minä olen kiitollinen noille tanskalaisille. People right in the medicine. Ihmiset, jotka ovat aivan lääketieteen ääressä. But they know the principles. Mutta tuntevat periaatteet täältä. Moses didn't have an elders meeting for that water. Mooseksella ei ollut vanhinten kokousta veden saamiseksi. He went to the Lord and said, Lord, what do we do for water? Hän meni Herran eteen ja sanoi, mitä tehdään, että saadaan vettä. There's no pipes in the desert, is there? Ei ole vesiputkia erämaassa vai mitä. And the Lord told him what to do. Ja Herra sanoi, mitä pitää tehdä. Did you ever hear such a crazy thing? Oletko koskaan kuullut niin hullua ratkaisua? Hallelujah. The foolishness of God makes nonsense of the wisdom of men. Jumalan hullutus tekee tosiaan naurettavaksi ihmisten viisauden. God loves to use a bit of foolishness of his own. Jumala mielellään käyttää omaa hullutusta. Not me that says he's foolish, the book says it. En minä sano, että se on hullutusta, kirja sen sanoo niin. So he took a bit of his foolishness. Hän otti hiukan omaa hullutustaan. And said, Moses. Ja sanoi Mooses. You go to such and such a rock. Mene sellaisen ja sellaisen kallion äärelle. And you take your rock. Ja otat kauasi. And you smite the rock. Ja lyö kallioon. Whoever heard such? Kuka on sellaisesta koskaan kuullut? What a nonsense, friend. Äärimmäistä typeryyttä. There's nothing nonsense about it when God says it. Siinä ei mitään mieletöntä, kun Jumala sen sanoo. Moses, where do you get your faith from? Mooses, mistä sinä uskosi saat? You must be full of faith to do that. Sinun täytyy olla täynnä uskoa tuota varten. No, well, really, I'm not full of faith. En minä ole täynnä uskoa. But I'm full of knowledge of the will of God. Mutta minä olen täynnä Jumalan tahdon tuntemista. And he did what God said. Ja hän teki vain niin kuin Jumala sanoi. He walked over to the rock. Hän käveli sinne kallion äärelle ja löi sitä. Ja vettä tuli tulvimalla. You think that's easy, do you? Luotko, että se on helppoa? We'll find a stick for you. Me haemme kyllä kepin sinulle. Plenty of rocks around here. Ja paljon täällä on kallioita ympäristössä. Let's see you do it. Katsotaan, kun sinäkin teet niin. Ei kiitos. Ei kiitos. Now, one more thing and I end. Yksi asia vielä ja sitten päätän. Remember what happened when David was king? Muistatko, mitä tapahtui, kun David oli kuninkaana? There was a famine in the land. Maassa oli myöskin nälänhätä. You say, but he was king. Sanot, mutta hän oli kuningas. Yes, but he was a different king. Hän oli kuitenkin erilainen. He was a king who understood the kingship of the Lord. Hän oli kuningas, joka ymmärsi Herran kuninkuuden. God sat completely alone on the throne during Moses' time. Mooseksen aikana Jumala istui valtaistumella aivan yksinään. But he sat together with David in David's time. Mutta Davidin aikana hän istui valtaistumella Davidin kanssa. That wasn't the best, but it was the best could be done. Se ei ollut parhainta, mutta niissä olosuhteissa paras. Thank God David looked to the Lord.
Kiitos Jumala, että David katsoi Herran puoleen. He never fought battles because he was a fighter. Hän ei taistellut sodassa sen tähden, että oli soturi. He was inquired of God. Hän aina kyseli ensin Herralta. What do we do, Lord? Mitä tehdään, Herra? What's the tactics? Mikä on taktiikka? I guess he remembered Joshua. Luo, että hän muisti Joosuan. Remember how they conquered Jericho? Kuinka Jeriko esimerkiksi valloitettiin. Oh, boy, boy. 13 marches around the city. 13 marssia kaupungin ympäri. And then a mighty shout. Ja sitten valtava huuto. Who ever heard of such a way to win war? Kuka on kuullut sellaista tavasta käydä sotaa? God never used it again. Mutta Jumala ei käyttänytkään sitä uudelleen. He never made it a method, did he? Jumala ei tehnyt sitä menetelmää vai mitä? Ei. But he did put something into a principle. Mutta hän pani silti jotain periaatteeseen. David became king. Davidista tuli kuningas. He discovered something. Hän havaitsi jotakin. There was a famine in the land. Kun maassa oli nälänhätä. It gone on for 3 years. Ja kestänyt 3 vuotta. And what did he do? Mitä hän teki? Did he call all his rulers? Kutsuiko hän kaikki hallitsijat? No, he didn't. Ei. He called on the Lord. Vaan hän kutsui Herraa. And the Lord showed him what to do. Ja Herra osoitti hänelle, mitä pitää tehdä. Because of the sin of King Saul. Ja Herra osoitti, että tämä johtuu kuningas Saulin rikkomuksesta. King Saul had been killing the Gibeonites. Kuningas Saul oli tappanut gibeonilaisia. And he should never have done it. Ja hänen ei olisi saanut niin tehdä. Because Joshua had spared them with a vow. Koska Joosua oli säästänyt heidät valalla. So it brought a curse on Israel. Ja niin Saul aiheutti kirouksen Israelin päälle. And when David discovered it, ja kun David sen havaitsi, he took action accordingly. Hän toimi sen mukaisesti. And that ended the trouble. Ja siihen loppui vaikeudet. Brought the famine to a close. Nälänhätä loppui. Now see the difference? Näetkö eron? Judges ruled in the time of a famine. Tuomarit hallitsivat ja tuli nälänhätä. But the famine went on. Mutta nälänhätä jatkui. Oh, they knew what was right and wrong. He tiesivät, mikä on oikein ja mikä on väärin. But that's not what the people needed. Mutta ei kansa sitä tarvinnut. The people needed power, friends. Vaan kansa tarvitsi voimaa. Do you hear what I'm saying? Kuuletko, mitä minä sanon? Listen, dear friend. Kuule, rakas ystävä. Most Christians know the doctrine. Useimmat kristityt tuntevat opin. And if you're in the state church, jos olet valtiokirkossa, in any country, missä tahansa maassa, you recite the Apostles' Creed every week. Joka viikko sinä siteeraat apostolista uskontunnusta. And the apostles didn't write it. Ja apostolit eivät sitä edes kirjoittaneet. Kiitos Herralle. Voi. Voi. The apostles wrote the whole New Testament. Apostolit kirjoittivat koko Uuden testamentin. Why don't we repeat what the apostles wrote? Miksi me toista sitä, mitä apostolit kirjoittivat? It's a bit too long, isn't it? Vähän liian pitkä vai mitä? Hey, our system must be easier than that. Ei, meidän järjestelmämme täytyy olla sentään vähän helpompi. Yeah, but that's where we've gone so wrong. Ja siinä me juuri olemme menneet vikaan. Yes, and we'll fight and tear each other's hair out over baptism. Ja me saatamme repiä toisiamme kastekysymyksen tähden. And baptism in the spirit. Ja hengen kasteen tähden. And the big things to walk the crucified life. Mutta suuri asia on vaeltaa ristiinnaulittua elämää. The important thing is to manifest the Holy Spirit's power. Tärkeä asia on tuoda esille Pyhän Hengen voimaa. We are just like the judges so often. Me olemme aivan kuin nämä tuomarit niin usein. And spiritually, ja hengellisesti, there's a famine in Finland. Suomessa on nälänhätä. Now, isn't that true, friends? Eikö se ole totta, ystävät? Oh, yes, you hear a little moving here and there. Kyllä, semmoista pientä liikettä kuuluu sieltä täältä. I tell you, the famine goes on. Mutta sanon teille, että nälänhätä jatkuu. Even when there was a famine, there was some food. Silloinkin, kun oli nälänhätä, löytyi toki jotain ruokaa. The famine goes on. Mutta nälänhätä jatkuu. Why does the famine go on? Miksi se jatkuu? Because we are so slow to bring the king back. Koska olemme niin hitaita tuomaan kuningasta takaisin. And we know what's right and we know what's wrong. Tiedämme, mikä on oikein ja mikä on väärin. Oh, how we need the king. Voi, miten me tarvitsemme kuningasta. Break the satanic grip over the land. Murtamaan saatanallinen ote maan yltä. So that the work of God can go forward again. Jotta Jumalan työ voi jälleen käydä eteenpäin. Mm-hmm. Ymmärrätkö, ystävät? I've just finished. Olen juuri nyt päättänyt. Have you been listening to the Holy Spirit? Oletko kuunnellut Pyhän Hengen puhetta? You say yes, I understand. Sanot, kyllä minä ymmärrän. But I am so small. Mutta minä olen niin pieni. Pieni possas. Moses was pretty small. Moses oli aika pieni. Out in the desert. Erämaassa. And God took him. Sieltä Jumala hänet otti. David was pretty small. David oli aika pieni. And his father and brothers thought so too. Ja hänen isänsä ja veljensäkin olivat sitä mieltä. Oh, there's still one boy. On siellä vielä yksi poika. He's out there. Hän siellä on lampaita vahtimassa. Get him. Tuokaa hänet. Yes. When was Saul made king?
Milloinkas Saulista tehtiin kuningas? When he was small in his own eyes. Kun oli omissa silmissään vähäpätöinen. God seems to like taking small people. Jumala näyttää mielellään valitsevan niitä pieniä. Then he's small enough for God to take. Onko nyt esillä ketään tarpeeksi pientä, jonka Jumala voi valita? Let's pray, sir. Rukoilemme. Thank you for gathering us together. Kiitos, että olet koonnut meidät yhteen. Thank you for every life bowed in your presence. Kiitos jokaisen elämästä, joka on kumartuneena edessäsi. And we've come from all over the land. Olemme tulleet eri puolilta maata, Herra. Thank you for that. Kiitos siitä. So that in a week's time, niin että viikon sisällä, you can send us back all over the land. Voit lähettää meidät jälleen takaisin kaikkialle maahan. And as we go back. Ja kun me menemme takaisin, oh God, send us back differently. Lähetä meidät myöskin erilaisina. That our smallness may be finished. Että meidän pienuutemme loppuu. Because it would have led us into your largeness. Sen tähden, että se on johtanut meidät sinun suuruuteesi. That our knowing right and wrong may end. Niin että meidän vain oikean ja väärän erottaminen päättyy. Giving place to the manifestation of divine power. Ja antaa sijaa jumalaisen voiman ilmestymiselle. Lord, we lift our cry to you. Herra, kohotamme huutomme puoleesi. Our people in Finland are desperate for the word of God. Meidän kansamme Suomessa on todella hädässä sanaan nähden. And we're so slow to bring the king back. Ja me olemme niin hitaat tuomaan kuningasta takaisin. Help us to get through, Lord, this week. Mutta auta meitä pääsemään voitolle tällä viikolla. So that when we go back home, niin että kun palaamme kotiin, the branches may bring forth fruit and other branches. Oksat voivat kantaa hedelmää ja muita oksia. And a work of God shall begin to move in Finland. Ja Jumalan työ alkaa todella liikkua Suomessa. Lord, we wouldn't pray it if we didn't think you could do it. Herra, me emme rukoilisi tätä, ellemme uskoisi, että sinä voit sen tehdä. You're able to do more than we're asking or thinking. Sinä kykenet tekemään enemmän kuin pyydämme tai ajattelemme. Ylistys Herralle. Help us, Lord. Auta meitä, Herra. Amen. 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 Could I just say this before I sit down?